No niin, nyt seuraavaksi sitten katsotaan, että miten Englannissa kerrotaan mihin kellon aikaan jokin asia tapahtuu. Eli nyt sinun pitäisi jo osata kertoa, että paljonko kello on, ja osata nämä 7 o'clock, half past ja quarter to ja tällaiset asiat. Ja seuraavaksi mennään tähän, mihin aikaan moneltako jokin asia tapahtuu. Kellonaika ilmaistaan aina at-sanan avulla. Tämmöinen pieni sana, 2 kirjainta, at, eli at. Se tarkoittaa käytännössä tätä. At 7 o'clock tarkoittaa kello 7, eli 7. At 11 o'clock kello 11, eli 11. Anteeksi. At 5 o'clock tarkoittaa tietysti 5. At 10 past 7, 10 yli 7. At 15 to 6, varttia vaille 6. At half past 8, kello puoli 9. Ja sitten kokonaisia lauseita. Menen kouluun, I go to school at 15 past 8. Eli menen kouluun vartin yli 8. Kello vartin yli 8. Eli varttihan tarkoittaa 15 minuuttia tietysti. I wake up, herään, at 7, herään 7. Kun haluat kysyä kaverilta, mihin aikaan jotakin tapahtuu, silloin aloitat kysymyksen what time do you, ja jatkat sitä esimerkiksi go to school, mihin aikaan menet kouluun. What time do you go to school? What time do you eat, mihin aikaan syöt. What time do you go to bed, mihin aikaan menet sänkyyn, eli nukkumaan. What time do you do your homework, mihin aikaan teet kotitehtäväsi, eli läksysi. What time do you wake up, mihin aikaan heräät. Ja miten näihin sitten vastataan? I go to school at quarter past 8. Eli nyt huomaa, täällä on taas tämä at-sana mukana, punaisella merkattu tuohon. What time do you go to school? I go to school at quarter past 8. What time do you eat? I eat at 11 o'clock. Syön kello 11. What time do you go to bed? Mihin aikaan menet sänkyyn? I go to bed at half past 9. What time do you do your homework? I do my homework at 4 o'clock. Teen kotitehtävät 4. Ja viimeinen, what time do you wake up? I wake up at 10 past 6. Eli jokaisessa näistä vastauksista kiinnitä huomiota, että siellä on aina ennen tuota kellonaikaa tuo at-sana. At, at. Ja sitten vielä lopuksi yhteenveto, eli tämä sinulle pitäisi muistaa. Kellonaikojen kanssa käytetään at-sanaa. Kun haluat sanoa mihin aikaan jotain tapahtuu, laita kellonajan eteen at.